Saako se hyvin päähän? Joo. Tuntuuko, että se pysyy? No kai tää kokeilla. No joo. Kyllä se täytyy laittaa sit niin. Mutta on tää sun sulkasatokin aika mahtava. No, tää on aika mahtava, joo. Allergisen unelma. On, niin, heti tuli vähän tällainen olo. Kai se siitä. Mut pääset on näyttää hyvältä. Näin, no. Mä olen Minna Kivelä, näyttelijä. Ja kun mulla on tää perukki päässä, niin kyllä mä oon vähän niin kuin show-artistikin. Mä oon Helena Lindgren, laulaja, ja kun mulla on tämmönen sulkasato meneillään, niin eiköhän tästä joku hieno show synny. Täällä on Adamsalissa Helsingissä, tulee ennen joulua, esitys nimeltä Lady and the Tramp. Ja voitte arvata, kumpi on kumpi. Katsokaa nyt näitä naamoja. Mä oon Lady and the Tramp. No ei, oikeesti. Ja tää kertoo ohjelmatoimistosta, ja ohjelmatoimiston nimi on Kaikki käy. Eli tähän ohjelmatoimistoon otetaan kaikki keikat vastaan, mitä on. Ja roolihan on sen verran, että mä oon kai ohjelmatoimiston johtajatar. Aika sellainen räväkkä meininki tällä on, ja tää ottaa kaikki keikat vastaan. Ja tietysti pakottaa muut tämän firman työntekijät tekemään näitä töitä. Ja mä oon sitten niin tietysti tämä työntekijä Helena tässä firmassa, ja mä oon aina vastaan kaikkea, että ei tota ja ei tota, mutta sitten kumminkin mennään satasella.